kyllä tää Suomen kesä on kaunista. Katsokaapa tätäkin paikkaa. Villejä lupiineita. Koko mäki täynnä sen täällä. Tää on kyllä niin hieno paikka. Tykkään käydä täällä. Vaikka väittävät, että täällä olisi käärmeitä, mutta ei käärme iske, jos ei sitä hättyytä. Itikoita täällä tuntuu olevan kyllä. Ainakin omiksi tarpeiksi. Lokit lentelee tuossa päällä ja voi että. Tää on niin kaunista tää Suomen kesä. Nyt taitaa olla viimeinen hellepäivä taas vähän aikaan. Saa nähdä, mihinkä se menee. Hänkepä itikat muuan. Eteen tarvii koko ajan olla siinä. Niin. Fillarirenkaiden vaihtoa ollut tässä eilen ja tänään. Tyttäreltä puhkesi kumi eilen polkupyörästä pyörälenkillä ja kävi ostamassa uudet sisuskumit, semmoset itse korjautuvat, missä on semmoista ruosteen väristä nestettä sisällä ja puhkeamissuojatut ulkokumit. Takarenkaan vaihtelin sille V2, niin älyttömän tiukka se ulkokumi, että pakko oli käyttää työkalua siinä, että sai viimeiset menemään, niin 2 kertaa sai rikottu sisuskumin, piti paikata. Eikä paikkausvälineitä ollut, no ne sai ostettu sitten eilen vielä toi myöhällä paikkausväline tänään. Tänään sitten paikkailin. Gummit ja vaihoin takarenkaan sen rikkoutuneen renkaan uudet kumit. Nyt en saanut rikottua sitä. Ei yksinkertaisesti vaan ei riittänyt vääntö, että olisi saanut loput peukalolla laitettu. On se. Joskus se on tiukka. Mutta hyvä, kun se on tiukka, niin se pysyy tietysti paikallaan paremmin. Ja sitten vaihoin itsellekin, mulla oli takakumi puhki omasta mummon pyörästä, niin nyt siinä on ehjä takakumi siinäkin. Oh, aurinko paistaa kyllä nyt helottaa ihan helteenomaisesti. Semmoista toimintaa tälle päivälle ollut ja nyt sai tyttö pyörä alle ja läksi sitten, että sanoi, että kyllä 30 kilometriä pitää saada tänään polkastua. Ja varmasti polkaseekin on se niin sinni tyttö, että mahdotonta meininkiä. Tää on vielä itse asiassa aika lähellä mun kotia tää mäki. Tämmönen salainen puutarha. Tuossa on liukumäki sitten. Talvella käyttää liukumäkeenä. Siinä on yksi rikkinäinen pulkkakin. Mites teidän kesäpäivät menee? Onko aikaa lekottelulle vai onko työleirejä mökeillä tai kotioloissa ihan? Mulla ei ole työleiriä. Eilen oli ne taloyhtiön talakot, niin ei siinäkään töitä päässyt kunnolla tekemään. Että grillailua, chillailua ja illalla otin sitten muutaman paukun. Sen verran, että oli sitten aamuyöstä pääkippeä. Hohojaa.
Perhosia lentelee. Lentokone taitaa tulla tuolta päin tai mennä jonnekin, tuskin se tänne tulee. En ainakaan usko. Mut semmosia. Jatketaan tästä matkaa nyt jonnekin päin. Ei saa jäädä tulee makaamaan, sanovat. Jatka asioista jotain tietä. Tuolla kätellisessä suhteessa pienkone lentää. Onkohan suorittamassa tulipalovalvontaa? Joka paikassa on tulentekokielto. Ainut on, mitkä on niin ihan kiinteet, saa hiiliä, jos ei ole sitä vaaraa, että maastoon pääsee leviämään kipinöitä. Mitä vaaraa meillä ei eilen ollut siinä, että olin vahtimassa koko ajan äärellään ja emmekä saaneet edes tulia minnekään levimään. Mikä on tietysti hyvä asia. Vallan hyvä. Joo, nyt jatketaan matkaa. Tuohon suuntaan. Siinäpä sitä tulikin pyöräiltyä, niin nyt on hyvä sitten hyvillä syin saa ottaa vaikka isoäidin piirasta. Ja kupillisen kahvia. Iltapäivä kahvittelut. Nyt taitaa nämä helteet olla pikkusen vähäksi aikaa ohi. Näin olen ainakin ymmärtänyt, että tulisi tapahtumaan. Saapi nähdä. Toivottavasti ei. Olisi se kyllä hienoa, kun vielä saataisiin lämpimästä nauttia. Ja vettä kyllä kaipaisi jo. Vähän joka paikka, maastot, puustot, ruohikot. Varmasti perunanviljelijöilläkin aika hankalaa, kun ei tulee taivaasta kosketta viljelminä. Ja miksei varmasti muutkin kaikki, mitkä vaatii vettä. Kaikki viljelmät. Mahdotonta meininkiä. Ohoi. Mitäpä veikkaatte? Minkälainen tulee kesäsää olemaan, onko jatkuuko helteitä vielä? Riittääkö pitkin kesää vai tuleeko meillä nyt semmoinen kylmempi jakso tässä? Heittäkääpä villiä arvauksia. Itse veikkaan, että tästä kesästä tulee pääsääntöisesti lämmin ja aurinkoinen, mukava. Epäilisi, että vedetkin lämpiää jopa niin lämpimiksi, että Jonetsikin uskaltautuu uimaan. Se olisi kyllä aika huimaa. Huimaa, että mä uskaltautuisin uimaan. Minkälaisia kuntoilumuotoja teillä on? Itellä on oikeastaan tuo pyöräily semmonen, että siitä ainakin tykkään ja sitä teen aika usein. En tykkää juoksusta, ei ole meikäläisen vartalo, ei ole juoksemiseen tehty. Enkä mistä puntin nostosta. Ei. Pyöräily on
se on hauskaa. Kun sitä ei ota liian vakavasti. Semmoista kevyttä kuntopyöräilyä. Eikä mitään kilpapyöräilyä. Noin, mummon piiras on nyt sitten finiitto. Oh. Sitten pääsee sunnuntaita viettämään lepposissa merkeissä. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Telkkarin katsontaa ja sen semmoista. Tietokoneella roikkumista. Videoiden tekoa. Just näitä perusjuttuja. Illan kähmässä, jos kävis vielä sitten toisellenkin heittämässä pyörällä, niin kyllä se olisi sitten siihen. Heppati hei! Voikaa hyvin! Seuraavaksi voisi katsoa vaikka sitten tuon leffan. Jo etsin valikoimista.